I'm not one of those who can easily hide. I don't have much money, but boy, if I did, I'd buy a bigger mansion where we both live. If I was a sculptor, Lord, honey, but then again, no. In a traveling show, I know it's not much. I know it's not much, but it's the best I can do. You gave me your gift, Lord, and I'm gonna sing it for you. And you can tell everybody that this is the song. It may be a quite a simple butter, but that's how it goes. I hope you don't mind, I hope you don't mind what I go down in words. Words. How wonderful life is when you're in the world. If I was on a rooftop, I'd kick off my shoes. Kick off my shoes, kick my shoes off. I'll write a few verses, and then I get the blues. But the sun's been people like you.
Joo, me ollaan nyt tässä ollaan lähellä tätä Kambodžan rajaa ja me ollaan eksitty tänne pusikoihin. Tää vettästä ja helvetistä ja just tuossa äsken vähän ukosti ja nyt täytyy näitä elintarvikkeita täytyy säästää siltä varalta, että komeilta salamaa. Mä en tiedä, näkyykö se oikein sinne. Mä en tästä vähän yrittää. Ei se oikein lähde sinne. Ja muutamia survival-pakkauksia meillä on täällä, mutta aika vähän kuitenkin, että näitä on nyt tässä säästettävä sitten, ettei vaan vahingossa kaikki mene kerrallaan.